Hei vaan kaikille. Vieläkö ollaan hereillä? Tässä vielä pieni hetki ennen lounastaukoa. Mä olisin varmistanut, että kuinka kauan mun esityksellä on aikaa. Nyt ollaan vähän myöhässä. 15 minuuttia sulle. Meille jää sitten vielä 2-3 minuuttia keskustella. Selvä. Eli tosiaan mä oon johtava ohjaaja Tarja Tirkkonen ja Helsingin kaupungin sosiaali- ja terveysvirastosta. Ja esittelen teille nyt lapsiperheiden perhetyön mallin Helsingissä. Organisatorisesti me kuulutaan sellaiseen jaokseen, jonka nimi on perheiden erityispalvelut. Ja tässä samassa jaoksessa on perheneuvola, perheoikeudelliset asiat, lastenfoniatria ja puheterapian poliklinikka. Ja meidän yksikkö sijoittuu keskitettyjen perheiden erityispalveluihin, jossa on myös neuvolan psykologipalvelut, pariterapiayksikkö ja terapeuttinen vauvaperhetyö. Lapsiperheiden perhetyön yksikköön kuuluu 27 sosiaaliohjaajaa, joista yksi on ruotsinkielinen ja palvelee koko kaupungin ruotsinkielisiä perheitä. Kaksi työntekijää tekee romaniperhetyötä niin ikään kuin kaupungin alueella. Sitten meidän yksikköön kuuluu vielä esiopetuksen vastaava kuraattori. Varsentuen työtä on Helsingissä tehty jo 2008 vuodesta alkaen, eli varhaisen tuen perhetyötä. Samoin kuin lapsiperheiden kotipalvelua on ollut jo vuosia myös sellaisille perheille, jotka ei ole lastensuojeluasiakkaana. Ja 2007 vuodelta on tämä varhaisen tuen määritelmä, joka on tehty varhaisen tuen ohjausryhmässä. Eli toimintaa, jolla pyritään tunnistamaan, ehkäisemään ja helpottamaan lasten, nuorten ja perheiden ongelmia mahdollisimman varhain heti huolen havaitsemisen jälkeen. Sitten tästä sosiaalihuoltolaista en ala tämän enempää kertaamaan, koska jo kahdessa edellisessä esityksessä on ollut tätä sosiaaliohjauksen ja perhetyön määritelmää. Eli tämä sivuutetaan nyt tällä hetkellä. Ehkä tuosta perhetyöstä sillä lailla, että sosiaalihuoltolakihan määrittää, että sosiaaliohjaus on perhetyön keino. Voi olla, että on hyvin sekavaa. Perhetyötä tehdään hyvin monella eri saralla ja erilaisilla nimikkeillä. Esimerkiksi meillä on sosiaaliohjaajat. Sitten Vantaan kaupungilla taitaa olla perhetyöntekijät, Joensuussa ilmeisesti perhetyöntekijät, Espoossa puhutaan perheohjaajista ja hyvin erilaista ja voi kuulostaa sekavalta. Ja mikä myös sekoittaa, niin joskus kotipalvelun työntekijät ovat myös perhetyöntekijöitä. Ennen sosiaalihuoltolakia ehkäisevässä lastensuojelussa oli määritelty se, että kuntien tulee järjestää lasten ja nuorten hyvinvoinnin edistämiseksi myös ehkäisevää lastensuojelua silloin, kun lapsi ja perhe ei ole lastensuojeluasiakkaana. Ja ehkäisevällä lastensuojelulla edistäjänä turvataan lapsen kasvua ja kehitystä, hyvinvointia sekä tuetaan vanhemmuutta. Eli tämä on ollut jo ennen sosiaalihuoltolain voimaantuloa, tämä ehkäisevä lastensuojelulaissa. Sitten tästä lapsiperheiden perhetyöstä, millaista se Helsingin kaupungissa on. Eli tukea ja ohjausta ja neuvontaa erilaisissa elämäntilanteissa. Meillä perhetyöt tekevät sosiaaliohjaajat, niin kuin äsken mainitsinkin, ja heillä on sosionomikoulutus, tai sitten vanhempi sosiaalikasvattaja tai sosiaaliohjaajan koulutus. Ja kyseessä on vapaaehtoinen ja maksuton palvelu. Kohderyhmänä on alle kouluikäiset lapset ja pienet koululaiset. Silloin kun aloitettiin 2008, meillä oli ihan ikähaitari 0-18 vuoteen, mutta koska nyt viimeisen 3 vuoden aikana meidän asiakasmäärä on 3-kertaistunut, niin ollaan jouduttu vähän tarkentamaan sitä ikää. Ja tosiaan tällä hetkellä tuommoiset noin alle 10-vuotiaat lasten perheet on meillä asiakkaina. Ja tuosta rakenteesta mä teille jo kerroinkin, että on 27 sosiaaliohjaajaa ja osalle heistä on järjestynyt työtilat neuvoloista.
mutta toki tavoitteena olisi, että kaikki olisi päässyt sinne neuvolan terveydenhoitajan kanssa samoihin tiloihin, mutta valitettavasti tilapuutteen vuoksi ei ollut mahdollista. Mutta kuitenkin niin ne 24 sosiaaliohjaa on sijoitettu omalle alueelle. Heillä on kaikilla oma aluejako. Tämä on erittäin matalan kynnyksen palvelua, eli asiakkaat voi ottaa ihan suoraan yhteyttä sosiaaliohjaajiin. Ja kun me ollaan tehty asiakaskyselyä, niin on selvinnyt, että 70% näistä perheistä tulee palvelun piiriin neuvolan terveydenhoitajan ohjaamina. Joko sillä lailla, että terveydenhoitaja ottaa yhteyttä sosiaaliohjaajaan, tai sitten perheet soittaa suoraan sosiaaliohjaajille. Heidän yhteystiedot löytyy Helsingin kaupungin nettisivuilta. Jos perhe tulee sitten niin suoraan neuvolan kautta, niin on suotavaa, että olisi yhteinen tapaaminen silloin, kun se on mahdollista. Me tehdään myös raskauden aikaisia kotikäyntejä niin sanottuihin huoliperheisiin yhdessä terveydenhoitajan kanssa. Sitten, koska kyseessä on varhaisen tuen palvelu, niin Helsingissä on erikseen lastensuojeluperheille perhetyötä, tehostettua perhetyötä. Ja nämä meidän asiakasperheet siis ei ole lastensuojeluasiakkaana. Toki he voi tulla meille lastensuojelun kautta silloin, kun on tehty lastensuojelutarpeen selvitys ja on todettu, että lapsi ei ole lastensuojelun tarpeessa, mutta perhe tarvitsee kuitenkin tukea siihen vanhemmuuteen. Mutta sellaiset perheet, joissa esimerkiksi raskauden aikana on ollut päihteiden käyttöä äidillä, joka jatkuu, niin ne menee sitten suoraan lastensuojeluun. Tai sellaiset perheet, joissa on erittäin vakava mielensairaus tai hoitamaton mielensairaus, niin ne on yleensä lastensuojelussa. Ja perheväkivaltatilanteet on sitten lastensuojelussa. Niin ikään kuin selvitettiin meidän asiakaspalautteiden kautta, millaisia asiakkaita meillä on, niin noin 70% perheistä ottaa yhteyttä meihin sen vuoksi, että vauva nukkuu huonosti tai vanhemmalla on uupumusta. Yleensä se on siis se syy, miksi otetaan yhteyttä, mutta monesti taustalta sit löytyy, saattaa olla sit ihan vuorovaikutusongelmia tai parisuhdevaikeuksia tai vanhemman jaksavuutta tai mielenterveysongelmaa, mutta se syy, miksi otetaan yhteyttä, on se, että vauva tai jopa leikki-ikäinenkin lapsi nukkuu levottomasti. Lisäksi sitten on tällaista ihan normaalia, mitä kuuluu lasten kasvatukseen, eli rajojen asettamissa vaikeutta tai uhmaikäinen lapsi tai sitten erityislapsi perheessä. Sitten jonkun verran hoidetaan myös parisuhdeasioita, eli jos vaikka vauva on syntynyt ja siinä alussa sitten saattaa tulla jotain keskinäistä keskustelua siitä, että kumpi vauva hoitaa, miten kauan ja millä lailla, niin voidaan niissä tilanteissa auttaa. Mutta sitten jos on jotain vakavampaa parisuhdevaikeutta, niin sitä varten meillä on pariterapiayksikkö. Sitten autellaan myös ihan näissä arkiasioissa, eli käytännön asioiden hoitamisessa. Esimerkiksi monikulttuurissa perheissä, jossa saattaa olla kotona yksin kielitaitoton äiti, niin autellaan sitten papereiden täyttämisessä ja asioidaan yhdessä virastossa. Ja joitakin perheitä autetaan pelkästään ihan vain löytämään oman alueen palveluita, jos on muuttanut jostain toisesta kaupungista tai muuttanut Helsingistä alueelta toiseen, niin sitten ohjataan niihin alueen palveluihin. Eli tehdään ihan pelkästään esimerkiksi puhelinneuvontaa niissä tilanteissa. Ja toki sitten äkilliset kriisitilanteet, erotilanteet tai perheenjäsenen sairastuminen tai perheenjäsenen kuolema, ne on niitä tilanteita, missä mennään myös sinne perheeseen, mutta meidän sosiaaliohjaajat ei tee terapiatyötä, että meidän rooli silloin on tietenkin ensinnäkin selvittää, että se arki toimii ja miettiä, että mitä muita apuja sinne perheeseen tarvitaan niissä tilanteissa. Tässä on vielä sit erikseen jaoteltu lapsiperheiden perhetyön palvelut. Eli perhekohtainen työ on sitä kotona tehtävää perhetyötä. Ja sitten on neuvonto ja ohjaus ja konsultointi ja ryhmätoiminta, ja niistä tässä vielä vähän lisää. Eli tosiaan perhekohtainen työ on ihan sitä perusperhetyötä, mitä tehdään siellä kotona. Se on aina määräaikaista, suunnitelmallista ja tavoitteellista.
Ja sitä arvioidaan yhteistyössä perheen kanssa, tehdä tietenkin tavoitteet sille työskentelylle ja arvioidaan yhdessä sit perheen kanssa tavoitteiden toteutumista. Perhetyö on enemmän, jos nyt vaikka verrataan sit lapsiperheiden kotipalveluun, missä tässä on aikaisemmin ollut puhetta, niin perhetyö on enemmän menetelmällistä ja keskustelevaa työtä. Meillä on joitakin menetelmiä, mitä tuossa voin mainita, niin toimiva lapsi- ja perhetyömenetelmät, eli niissä tilanteissa, jos perheenjäsen on vaikka sairastunut, niin on semmoinen perheinterventio, millä tavalla voidaan käsitellä sitä asiaa sitten koko perheen kanssa. Sitten meidän työntekijät antaa uniohjausta. Tassuhoito on se menetelmä, mitä meillä käytetään, ja tällä hetkellä kouluttaudutaan myös sit imetysohjaukseen. Sitten on käytössä erilaisia roolikarttoja vanhemmuuteen, parisuhteeseen tai parisuhteen palikoita ja niin edelleen. Asiakasmääristä sanoin jo sen, että on kolminkertaistunut viimeisen 3 vuoden aikana, ja tänä vuonna nyt en ole tarkastellut, mutta mennään yli 1500 kuitenkin, minkä verran on asiakkaita, ja suurin osa niistä asiakkuuksista kestää alle 1,5 vuotta. No, neuvonta ja ohjaus on sitä, että perhe voi puhelimitse soittaa sosiaaliohjaajalle ilman, että kertoo omaa nimeä, kysyä neuvoa elämäntilanteeseen tai sitten ihan niistä sen alueen palveluista. Ja vastaavasti konsultaatioon esimerkiksi terveydenhoitaja voi asiakkaan tilanteesta kertoa siis ilman, että perheen nime tulee ilmi meidän sosiaaliohjaajalle ja saada neuvoa. Voidaan yhdessä pohtia, että mikä palvelu sitä perhettä tukisi parhaiten. Ryhmätoiminnoista. Uniohjausryhmät on laajennettu nyt koko kaupunkiin, eli se on semmoinen 3 kerran paketti, jossa vanhemmille annetaan sitten tassuhoito-ohjeet, ja kyseessä tietenkin vertaustuoksenne ryhmä, missä vanhemmat voisivat vaihtaa kokemuksia siitä, miten se tassuhoito on siellä kotona toteutunut. Sitten meillä on voimavararyhmiä, ja tänä syksynä alkanut myös tuo Iloa varhain-ryhmä, joka on tarkoitettu ihan pienelle vauvalle ja äidille. Ja sitten tällaisia vuorovaikutusryhmiä, kuten vauvakynkkä. No, romaniperhetyöstä. Meillä on 2 romanitaustasta työntekijää, jotka on 93 vuodesta asti tuohon romaniperhetyötä Helsingin kaupungilla. Heidän toimenkuva on pikkusen erilainen kuin näiden toisten sosiaaliohjaajien, eli heillä on kaikenikäisiä lapsia ja myös nuoria aikuisia siinä työn parissa ja myös lastensuojeluperheitä. Mutta muuten he tekevät samankaltaista perhetyötä siellä kotona ja toki myös enemmän ehkä sit kouluttavat romanikulttuurista ja romaniperheiden kohtaamisesta. Ja toimivat välillä sit kulttuuritulkkina haasteellisissa tilanteissa. Esiopetuksen vastaavasta kuraattorista en aio kovin pitkään sen verran, kun mainitsen, että hänet on nyt sitten tänä vuonna meille palkattu Helsingin kaupunkiin. Ja Helsingin kaupungissahan on 5000 esiopetusikäistä lasta ja yli 200 päivähoitoyksikköä, että toki hän ei pysty hirveästi asiakastyötä tekemään, mutta meillä Helsingissä on sovittu niin, että nämä lapsiperheiden perhetyön sosiaaliohjaajat hoitavat niitä kuraattoripalveluita. Eli kun 6-vuotias lapsi tarvitsee tukea, niin sitten sosiaaliohjaajat tekevät kotikäyntiä ja pohtivat sitten perheen ja päivähoidon kanssa sitä lapsen tukemista, miten voidaan auttaa. Ja kuraattorin rooli enemmänkin on sitten sen esiopetustyön kehittäminen. Nyt vissiin aika alkaa olla lopullaan, mutta ihan lyhyesti vaan asiakaskyselystä. Eli meillä säännöllisesti kysytään palautetta asiakkailta perhetyöstä. Ja nyt kun on 2 vuotena tehty koosteet, niin hyvin samankaltaisia tuloksia on tullut. Eli se, mitä sanoinkin, että noin 70% ottaa yhteyttä väsymyksen tai sen vuoksi, että lapsi nukkuu huonosti. Tyytyväisyys on ollut todella, perheet on ollut tosi tyytyväisiä palveluun, että 89% sitä mieltä, että saa nopeasti apua. 97% tapaaminen on joustavaa. 94% sitä mieltä, että sosiaaliohjaajalla on riittävästi aikaa kotikäynnillä, ja 93% sitä mieltä, että sosiaaliohjaaja on helposti tavoitettavissa.
Ja sitten noista vaikutuksista. 95% koki työskentelyn tukeneen perheen hyvinvointia, 92% voimavarojen lisääntyneen, 84% arjenhallinnan parantunut ja 88% perheen ilmapiiri on parantunut. Ja kokonaisarvosanaksi tänä vuonna sitä kysyttiin nyt eka kertaa, 57% on antanut 5 ja 33% 4. Eli on ollut tyytyväisiä. No niin. Kiitos, kiitos Tarja. Olin just sanomassa, että aikaraja tulee, mutta oli tosi kiva kuulla, että teette monipuolista perhetyötä kyllä Helsingissä. Nyt meillä on vielä pari minuuttia aikaa tässä ennen lounastaukoa, että tehkää kysymyksiä tästä Helsingin mallista tehdä perhetyötä. Kommentteja? Onko näin, että ei kysyttävää eikä kommentoitavaa? No sitten. Kiitos, Tarja. Kiitos.